Siellä vähän jotakin näkyy. Onko liukas? On aika liukas. Tämä näyttää mulla paljon huonommin. No kaipa, tää on vähän tehokkaan. Nyt ollaan lähdetään tänne iltavaellukselle. Nokia Koukkujärvelle. Saattaa olla, että täällä porukkaa ihan hirveästi ole tänä päivänä. Ja no, oli sillä pyöräilijät. Ei mitään hirveätä ruuhkia varmaan. Näkyykö tälle kameralla mitään? Katsotaan nyt sitten. Pikkusen lunta maassa. Sateloo tämmöstä märkää. Oho! Joo. Hyvä. Sinne meni. Ykkösvaateen kenkä uppos jorpakkoon. Sohjokerrossa tässä Koukkujärvi pinnassa. Viittipä oheen lähellä mennä. Viitti mennä. Hyvin näkyy heijastimet. Täällä oli märkää. Ykkösvaeltaja tahan nähdä sillä omalla otsalampullaan mitään, kun se on näitä Tokmanin halapislamppuja. Kyllä se tämmönen kunnon lamppu pitää olla. Ei tässäkään vielä täydyt tehot. Tässä on vielä yksi teho. Alue käyttämättä ja sitten on turpo. Turpoa tosin pysty käyttämään, kun onko se pari 3 minuuttia kerralla. Se kuumentuu tuolla alttia. Tällä näkyy ihan hyvin tällä. 3,5 tuntia kestää akku tällä teholla. Täysillä kun laittaa tehot, niin se on muistaakseni 1,5 tuntia tai jotakin sinne. Siinä on kiukat. Ja on tää vettä. Mutta ihan vedeltä. Mennäänkö me tuonne suoraan? Joo. Vettä kyllä riittää nyt. Joka paikassa. Moi. Kuka siellä? Hyvin näkyy heijastimet, ykkösvaeltaja. No sen takia, että ei se pääse karkuun. Voi olla vähän lipoinen. Tässä on näitä paksuja mäntiä, täällä on muutamia tämmöisiä. Aika ikäviä. Muuten on hakattu puusta monta kertaa vuotta sitten.
Missä se iso kivi? Mentiin ohi. Ai jaa, mä huomasin yhtään. Se menee vähän kuin pimeällä liikkuu, niin hankala hahmistaa tätä ympäristöä. Oikein tiedä missä kohtaa tarkastaa. Alistaa näitä paukkuja. Tässä. Sitä mä ajattelin, että on näin. Se on hukas. No ei kyllä mennyt luulin, että minä en tiedä. Komeahan kivi. Olipas siinä vettä. Viimeksi mentiin tästä, niin entä sulla yhtä? Tää onkin hienoa hommaa, ne pimeä. Huhuu, minne ykkösellä tää se lamppu näkyy tuolla kaukana jossakin. Tässä on tää erikoinen kuusi. On semmoista käkkärää, että se on oikein tiennyt tää kuusi, että miten se kasvaisi. Mentiin tota metsäautietä vähän matkaa tästä ja tästä sitten vasemmalle lähdetään Kalliojärven suuntaan. Tätä polkua pitkin. Tuttuja polkuja, mutta mennä tuota ympäristöä, niin pitää oikein tarkkana katsoa, että missä kohdalla on. Mikä paikka? Se olisikin haastavaa suunnistaa semmoisen paikassa, mitä ei tunne tämmöisellä pimeällä. Siinä on kaakkureiden pesimäaluetta tällä. Eli joku merkinnyt tuohon puihin. Laittanut näitä heistinauhoja. Ilmeisesti täällä maasta pyöräilevät pimeälläkin. Nyt on päällä turpatoiminta tässä valossa. Tämä on kyllä aika kirkas. Kokeillaan normaali toiksuuri. Pimeitä on kyllä ilman vaan enää yhtään mitään.